Tästä pidätte tästä nyt kun sataa. Onko se hyvä kun sataa vai huono? Kuinka moni ajattelee, että on huono juttu kun sataa? Nostapa käsi ylös. Mitäs sä söisit ensi talvena, jos ei sataisi? Ulkoa vaan ruista ja limppua ja jyppä. Me kiitämme Herraa, että sataa. Nää tässä joku päivä sitten nimeä sanoi Herralle, että Herra anna nyt vettä näiden talonpoikaan pellolle, että ne on just kylvänyt viljaansa ja tehnyt työ ja nyt ne tarvis sadetta. Ja ei se nyt minun rukoukseni tähdet tullut, ettei kukaan väärin ajattele. Ja minä vaan myötä elin näiden talonpoikain kanssa, vaikkei mulla on muuta maata kuin mitä täällä varastettua täällä kentien. No niin. Hän tietää, mitä me tarvitsemme ja ihmiset tarvitsee. Mutta tänä iltana meitä kiinnostaa se, että ihmiset pelastuisivat, eikö totta? Ja että sairaat parantuisivat. Ja heikot täyttyisivät pyhällä hengellä ja tulella. Nämä asiat nyt meitä kiinnostaa ensisijaisesti. Herra pitää huolen noiden pilvien liikkeistä. Hän tekee ukkospilvet ja sadekuurot ja antaa kasvit joka miehen pellolle, sanoo Sakaria. Muuten tuossa, kun tämä Vikiveljeni jutteli jostakin älytestistä, niin kyllä nyt tehdään älytestiä muullakin, ei vaan kynällä ja paperilla alkeiskouluun lähteville. Tampereella on yksi lääkäri, akupunktiolääkäri ja onhan muutakin lääkäriä samanaikaisesti. Hän on erikoisesti kiinnostunut voimasta, joka ilmenee tavalla tai toisella luomakunnassa ja ihmisissä. Ja hän on jo 6 vuotta sitten hankkinut Venäjältä ne koneet, jotka Venäjällä on keksitty jo 15 vuotta takaperin. Ne on ihmeellisemmät masinat, mitä minä olen koskaan elämässäni nähnyt. Niillä koneilla voidaan nimittäin filmata sellaista elämää ja energiaa, jota ei ihmissilmällä voida nähdä. Esimerkiksi kasvista minä näin kuvan. Jos tässä on kasvi ja tästä on vedetään yhdestä lehdestä 0,5 lehtiä pois noin. Ja tämä pannaan siihen koneeseen ja 20 000 voltin virta päälle, niin tulee värikuva, joka kuvaa tämän koko kasvin ja myöskin kehä, missä tämä on ollut tämä lehti, vaikka sitä ei ole siinä enää. Ja jos sinulta on sormi poikki ja sitä ei ole olemassa ja sä paat kätesi siihen ja pannaan virta päälle, tähän tulee kirkas kehä, missä sinulla on ollut sormi, vaikkei sitä ole olemassakaan. Mutta siihen on jäänyt se, missä se on ollut. Se on merkillinen laite. Ja sillä voidaan myöskin kuvata ihmisessä oleva energia. Ja onhan ymmärrettävää, että tämä lääkäri, kun kävi muutaman kerran näissä kokouksissa, niin totta kai hän halusi katsoa, että mitä energiaa tässä miehessä on. Ja tuli kysymään, että saisiko hän kuvata minut. Mä sanoin, että okei, se sopii. No nyt niin monta kokeetta jo mulla tehty, että se nyt yksi enää siinä mitään tee. Ja minä kerron tästä vähän. Tämä paljasti minulle asioita, joita minä en ollut ennen ymmärtänyt, vaikka olin Raamatustakin jotakin lukenut. Ennen kokousta, kun tulin Tampereen Saalemiin, ne koneet oli viety jo sinne pimeään kellariin. Ja sitten pyysin, että jos mä tulisin suoraan sinne ennen kuin mun kokouksessa käynytkään. Että saadaan kuva ennen kokousta. Ja niin me menimme. Ja siellä on pieni pöytä, siinä on se kone ja siellä alla on se filmi sen lasin alla. Ja siihen tulee 20 000 voltin virta, mutta ei amppereita. Se on vaan joku 0,5. Ja sitten me laskin käteni siihen ja täysin pimiä sitten virta päälle. Ja siinä näkyy sitten heti, mutta siitähän tulee sitten värikuva, joka sitten kehitetään tuolla erikoispaikoissa. Jos ihminen on aivan tavallinen, normaali, niin jokaisesta ihmisestä säteilee energia, joka ainut sadasosa sekunti säteilee. Ja jos ihminen on terve, niin se säteily on aivan tasaista, hyvin kaunista. Mutta se on vain pienellä alueella, riippuu kuinka paljon voimaa kussakin ihmisessä energia on. Mutta jos on ihminen, joka on sielultaan sairas, niin se säteily on kuin risuaitaa. Joo. Ei voi pettää enää mennä armeijaan sanoa, että minä olen mielisairas. Ne lääkärit vaan hoksaa tämän koneen, niin sanoo, että pistäpäs kätes tuohon. Niin se näyttää, onko mielisairas vai eikö. Sitten se on merkillinen siinä, se näyttää myöskin, jos ihmisessä on parantavaa voimaa, taikka ei. Siihen tulee
kuva, aivan selvä kuva, niin kuin värikuva, niin kuin tuossa nuo kukat. Nimittäin nyt on olemassa ihmisiä, joissa on olemuksessa syntymästä lähtien parantavaa voimaa. Nyt ei ole kysymys jookasta voimasta, eikä noituudesta, eikä pahoista hengistä, vaan luomistyössä on määrätty joihinkin ihmisiin, on määrätty määrä tullut parantavaa voimaa. Muun muassa Venäjällä on muutamia tällaisia, joita tutkitaan parhaillaan. Ja siellä sanotaan roomalaiskirjeen 3. luvussa näin. Jumalan kirkkautta vailla. Siis Aadam ja Eeva kun luotiin, he eivät olleet alasti. Mutta heillä ei ollut tällaista pukua niin kuin meillä. Meillä on lainapuku joko eläimiltä tai kasvikunnalta. Meillä ei ole omia vaatetusta. Aadam ja Eevan puku oli Jumalan kirkkaus. Mutta syntiin lankeemuksessa tämä kirkkaus katosi. Ja näin he jäivät alastomiksi. Mutta tästä alkuperäisestä jumalallisesta elämästä jäi jokaiseen ihmiseen pienoinen määrä energiaa. Ja joissakin sitä on enempi, jopa niin paljon, että kun he pitävät määrätyn ajan kättänsä jonkun sairaan ihmisen yllä, niin heistä säteilee määrätty määrä energiaa ja ihminen voi parantua. Minä tiedän huomattavia henkilöitä, joita Venäjällä hoidetaan tällä tavalla. Mutta kun minä laskin siihen käteni, niin nyt minä kumuan kaikkien niiden ajatukset, jotka pitävät minua parantajana ja ihmeiden tekijänä. Kun minä laskin siihen käteni ja virta päälle, niin aivan tavallinen sädekehä vaan tuli siihen. Ei mitään erikoista. Siis minä en ole parantaja, se on tieteellisesti todistettu tosiasia. Niin. Jos joku on nyt vielä tähän päivään mennessä luullut, niin nyt se on riisuttu pois. Sen on lääkäri todennut tieteellisesti, koneilla. Mutta sitten kun me menimme rukoushuoneeseen, minä olin puhunut ja rukousjono meni noin 15 minuuttia. Sitten ne pyysi, että voisinko keskeyttää ja tulla sitten. Mä sanoin, okei, mä sanoin siinä jonossa, että varttukaa hetken, mä käväsen vaan, mä tuun heti takaisin. Eihän mä sanonut, mihin mä menen. Ja minä menin kellariin. Ja sitten pistin käteni siihen masiinan päälle. Niin tämä lääkäri sanoi, että silloin tapahtui siinä sellainen ilmiö, niin kuin leopardi olisi avannut kitansa ja hyökännyt joka suuntaan. Se levy siinä ei riittänyt sille säteilylle, joka lähti joka suuntaan. Se oli aivan sen näköinen se kuva siinä, kun ukon ilma on niin kova, että ei pysty laskemaan enää näitä salamoita, kun se välällä tulee niin nopeasti. Niin sellainen kuva. Ja sitten minä sain nähdä 3 viikkoa tämän jälkeen ne kuvat, kun ne oli kehitetty sitten diaksi seinällä sitten näytettiin. Ja hän sanoi, että hän on 6 vuotta kuvannut, eikä hän ole koskaan ikinä elämässään nähnyt tällaisia kuvia. Siis minussa ei ole mitään erikoista. Ja tätähän minä olen yrittänyt ihmisille tolkata, mutta kun ne ei tahdo uskoa sitä, niin uskon nyt se kerralla. Mutta kun Jumalan henki ja Jumalan voima ja voitelu tulee, niin silloin Herra toimii. Ja se on silloin hän, eikä minä. Se on pyhä henki, enkä minä. Ja tässä kokouksessa, mitä tässä kokouksessa tulee tapahtumaan, niin se on pyhän hengen työ, eikä minun työ. Jeesus Kristus lupasi opetuslapsilleen ennen ylösottoa. Hän sanoi, että teille on hyödyksi, että minä menen pois. Sillä ellen minä mene pois, ei toinen puolustaja pyhä henki tule. Mutta kun minä menen, minä olen rukoileva isä ja hän lähettää teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne aikakauden loppuun asti. Ja Jeesus ristiinnaulittiin, haudattiin, hän nousi 3. päivänä ylös kuolleista. Ja sitten hän nousi 40 vuorokautta sen jälkeen, hän nousi ylös taivaaseen. Ja 10 vuorokautta sen jälkeen taivaat aukeni ja pyhä henki laskeutui alas maan päälle yläsaliin. Ja siitä hetkestä lähtien pyhä henki on ollut maan päällä. Ja pyhä henki edustaa Jeesusta Kristusta täällä. Pyhä henki ottaa Jumalan sanasta ja näyttää todeksi, kuka Jeesus Kristus on. Ei kukaan voi oppia tuntemaan Jeesusta, ei edes Raamatun lehdiltä. Ellei pyhä henki tee todelliseksi ja eläväksi, kuka Jeesus Kristus on.
Pyhähenki näyttää, mitä tapahtui ristin kuolemassa, että Jeesus otti päällensä meidän syntimme ja meidän sairautemme. Pyhähenki näyttää Jumalan sanasta, että Jeesus sovitti langenneen ihmisen Jumalan edessä. Pyhähenki näyttää Raamatun sanan valossa syntiselle, että hän on syntinen ja tarvitsee pelastusta. Ja kun ihminen tulee syntiseksi, tietoiseksi siitä, että minä olen syntinen, kadotettu, minä tarvitsen pelastusta, niin Pyhä Henki näyttää ja kirkastaa syntiselle, kuka Jeesus Kristus on. Ja näin syntinen voi uskoa Jeesukseen, Kristukseen, Pyhän Hengen vetämänä tulla Jeesuksen luokse ja kokea pelastus. Ja kun ihminen tulee Jeesuksen luokse, ottaa uskon kautta vastaan Jeesuksen Kristuksen, niin hän uudesti syntyy ylhäältä Jumalan lapseksi. Tapahtuu se, mistä Jeesus puhuu Johanneksen 3:3. Ellei ihminen uudesti synny ylhäältä, hän ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Huomaa, miten selvästi Jeesus puhuu tästä asiasta. Ellei ihminen uudesti synny, huomaa, ylhäältä hän ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Näissä rukousjonoissa, mitä näissä meidän kokouksissa on, niissähän on käynyt kymmenet tuhannet ihmiset jatkuvana virtana ilta toisensa jälkeen. Ja siellä joukossa tulee ihmisiä vähän väliä. Melkein joka ilta tulee joku. Ja kun minä tavallisesti kysyn, ja tietysti veljeni tekee samoin, kysyn, mitä sinä odotat Jeesukselta? Hyvin usein on tämä, minä haluan parantua. Minä kysyn, oletko sinä uudesti syntynyt? Mitä se on? Oletko sinä pelastunut? Mitä se on? Oletko sinä uudesti syntynyt? Kyllä, minä olen rukoillut Jumalaa. Niin, mutta oletko sinä kokenut uudesti syntymisen? No kyllä, minä olen aina yrittänyt uskoa Jumalaan. Niin, mutta oletko sinä uudesti syntynyt? No en minä oikein sitten tiedä. Mä tapaan sanoa, no minä tiedän, että et ole. Sitten mä kysyn, haluatko sinä? Joku sanoi, eikö mä haluan parantua? Mä kysyn, että haluatko sinä uudesti syntyä? Joku sanoi, no kyllähän se tietysti hyvä olisi. Mä sanoin, ei kun haluatko sinä uudesti syntyä? Kyllä se voisi tarpeellista olla. Ei kun haluatko sinä uudesti syntyä nyt? No jos se jotenkin voisi tapahtua, niin miksei? Mitä merkillisimpiä vastauksia tulee ihmisiltä? Hyvin useat eivät tiedä uudesti syntymisestä yhtään mitään. Ne ovat uskoneet Jumalaa lapsuudesta asti, koska se jo pienessä koulussa opetettiin. Uskoneet, että on taivas ja uskoivat, että on helvetti. He ovat monet pikkukoulusta asti rukoilleet Isä meidän rukouksen ja Herran siunauksen, niin kuin minäkin. Aivan niin pitkältä kuin minä muistan, minä näitä rukoilin. Käyneet kirkossa ja seuroissa, laulanneet jonkun virren ja monet osaa ulkoakin. Minun vaimonikin osaa varmaan puolet virsikirjoista, lauluista ulkoa. Vieläkin taitaa melkein osata. Kun hänen mummonsa aina niitä lauloja, vaimolla oli hyvä nuottikorva ja hyvä lauluoppi, niin ne jäi kaikki sen päähän ja se vetää virren kuin virren. Mutta ei hän ollut pelastettu ennen kuin vasta 24-vuotiaana. Ihminen voi uskoa, että Jumala on taivas, on uskoa, että on Raamattu, rukoilla. Ja hädänpäivänä varsinkin ihminen voi rukoilla. Kun on oikein vaikeaa, niin voi rukoilla. Mutta tämä ei ollenkaan merkitse sitä, että ihminen on vielä uudesti syntynyt ylhäältä. Niin uskomattomalle, kun se tuntuu. Etteikö sellainen ihminen ole pelastettu, joka rukoilee, joka uskoo Jumalaan, käy jouluna, pääsiäisenä, kirkossa ja kun jonkun vihkiäiset on ja hautajaispäivänä kappelissa. Mutta vielä pudottaa 50 penniä ja markan kolehtihaaviinkin. Se on Jumalan pilkkaa,
Minä en pane Jumalalle markan kolikkoa, en vaikka kuolisin tänä päivänä, niin en pane. Minä en pilkkaa Jumalaa. Minä pidän sen Jumalan pilkkana panna Jumalalle kolikko. Minä odotan niin kauan, että mulla on setelirahat, pieni seteli tai isompi tai seteli, mutta sen täytyy kahista, se ei saa kalista. Niin. Joo, se on häpeä antaa Jumalalle 50 penniä. Eihän Jumala ole mikään vaivaispoika jonkun kappelin nurkassa, polvi leikattuna poikki ja keppi kädessä ja vaivaispojalle 50 penniä tai 10 penniä. Jos ei sinulla ole Jumalalle antaa mitään muuta kuin 50 penniä, niin pidä se ja pidä nyrkissä kuolemaan asti ja mene sen kanssa hautaan. Ja hyväile sitä vielä siellä, jos voi. Jää sinne jotakin muistua, kun madot on kaiken muun syönyt, niin jää sinne vielä 50 penniä, että tossa oli sen aarre. Onko asia nyt sitten selvä? Jumalalta ei voida ostaa pelastusta. Ei rahalla, ei suurella, eikä pienellä. Pelastusta ei voi yksinkertaisesti, sitä ei voi ostaa. Jumala ei voi hyvittää jollakin rahasummalla tai jollakin hyväntekeväisyydellä tai jollakin antilla. Ei edes lumppukeräyksellä. Nyt on jo siellä lähes 9 miljoonaa kiloa lumppuja siellä. Ne hukkuu lumppuihin siellä asemalla. Rautatievaunut täynnä lumppuja siellä. Niin suloinen ja hyvä asia kuin se on. Ja minä kannatan koko sydämestäni sitä asiaa. Mutta ei edes tällä voi Jumalaa hyvyttää, että pakanoille lähettää lumppuja. Mutta parihan se on, että ne menee sinne, eli kun ne mätänee täällä nurkissa, että minä vastaan, ettei kukaan väärin käsitä. Mutta ei tämä tuo autuutta millin vertaa, eikä sillä uudesti synnytä. Uudesti syntyminen on aivan toinen asia kuin joku ihmisen tekemä asia. Niin kuin äsken alussa mainitsin, uudesti syntyminen on sitä, että ihminen on tullut syntiseksi Jumalan edessä. Tullut tietoiseksi, että minä olen syntinen. Että minä olen kadotettu ihminen ja ottaa vastaan Jeesuksen Kristuksen omakohtaisena vapahtajana. Ei mummo vapahtajana, eikä paapan vapahtajana, eikä äidin, eikä isän, mutta omakohtaisena vapahtajana, että minä olen syntinen, joka tarvitsen Jumalan poikaa, että minun syntini annetaan anteeksi. Ja kun ihminen näin ilman mitään ehtoja antautuu Jeesukselle Kristukselle, tapahtuu ihmeitten ihme. Suurempi ihme kuin parantumisihme, kun ihminen uudesti syntyy ylhäältä Jumalan lapseksi. Saa veriruskeat syntinsä anteeksi. Saa Pyhän Hengen todistuksen sisimpäänsä, että minä olen Jumalan lapsi. Sisimmässä alkaa todistamaan, että minä olen Jumalan lapsi. Sitä ei tarvitse hakea naapurista sitä todistusta. Ei pappilasta, ei kansliasta, ei mistään ihmisiltä. Vaan Jumala itse Pyhän Hengen kautta antaa todistuksen, että nyt ihminen on uudesti syntynyt ja hän on Jumalan lapsi. Ellei sinulla ole tätä todistusta, ja sinä luulet olevasi matkalla taivaaseen, sinä katkerasti petät itseäsi ja petät lähimmäisesi. Yksikään uudesti syntymätön ihminen ei ole matkalla taivaaseen. Varmasti ei. Vaikka olisi minkälainen virka, vaikka olisi jopa papin virka, vaikka olisi piispan virka, ja kuinka komia kullattu sauva tahansa kädessä ja hattu päässä. Mutta ellei ole uudesti syntynyt, ei ole matkalla taivaaseen. Ja vaikka olisi vihreä tohtorinhattu päässä, niin kuin Suomessa on 2 vuotta nyt pistetty vihreä tohtorinhattu. Se on muutettu sitä väriä, se on nyt vihreä. Ja valkoiset kintaat ja miekka ja tällainen keppi verhottu. Ei auta yhtään mitään. Ja vaikka sinne luetetaan Globrasse, Kyprosse, Kambrosi, kun niitä vihitään, niin ei auta. Ei auta. Ei auta matkalla taivaaseen. Se voi olla hyvä, että on etevä lääkäri ja etevä insinööri ja etevä hammaslääkäri. Ja niistähän me kiitämme Jumalaa.
voi olla eteviä, ja niitä on toisia eteviä, joka on suuri lahja meille, että on olemassa eteviä aivoja ihmisellä. Mutta se ei vie taivaaseen. Taivaaseen täytyy uudesti syntyä Jumalan lapseksi. Muista tämä asia. Täytyy uudesti syntyä. Nikodemus, joka oli Israelin opettaja, lainopettaja, uskonnon opettaja, etevä mies, oppinut mies, mutta ei tiennyt, mitä on uudesti syntyminen ylhäältä Jumalan lapseksi. Pitkän keskustelun käy Jeesuksen kanssa yöllä. Ja ihmettelemällä ihmettelee, että kuinka ihminen voi vanhana syntyä. Miten se voi tapahtua? Jeesus ihmetteli ja sanoi, että sinä olet Israelin opettaja, etkä tätä tiedä. Ajattele, mies opetti kansaa, profeettoja, Mooseksen lakia, tietä Jumalan valtakuntaa, vanhurskasta elämää, mutta ei tuntenut perustotuutta, uudesti syntymisen ihmettä, että voisi päästä taivasten valtakuntaan. Eikö se ole kummallinen asia? Ja vihollinen yrittää hämätä tämän totuuden kaikella mahdollisella tavalla. Kyllä vihollinen antaa olla uskonnollinen. Ei vihollinen uskontoa kielellä. Kyllä minusta tuntuu siltä, niin kuin Piru tykkääs vaan siitä, kun ihmiset on uskonnollisia. Ei sukaan se nyt Pirullekaan hauskaa, että helvettiin tulee kaikki retaleet ja tappelupukarit ja Hitlerit ja Mussolinit ja Stalinit ja mitä kaikkia näitä on, jotka on litkonut päitä enemmän kuin Pohjanmaalla isännät turniksia. Niin, Jeesukhan se nyt helvetiskään Pirulle hauskaa on komentaa vaan näitä retkaleita, jotka vaan on tappanut ja murhannut ja tappanut ja murhannut ja tappanut ja murhannut. Juonut ja rällästänyt ja huorannut. Tottahan se Pirulle mukavaa on, että siellä olisi semmoinen rauhallinen osasto helvetissä. Jossa on siveelliset ihmiset. Uskonnolliset ihmiset, hienoihin frakkeihin ja muuhun smokkiin pukeutuneet ihmiset. Tottahan, se on helpompi valvoa semmoisten rauhallisten osastoa vihollisenkin. Kuule, uskonnollinen saat olla kiireestä kantapäähän ja kuule, saatana ei vainoa sinua uskon asian tähden, vaikka olet kuinka uskonnollinen. Ei koskaan uskonnollisia ihmisiä ole poltettu roviolla. Ei uskonnollisia ihmisiä ole kidutettu vankiloissa. Ei uskonnollisia ihmisiä ole heitetty petojen kitaan Rooman areenoilla. Ei uskonnollisia ihmisiä ole sidottu puihin ja valeltu öljyllä ja tervattu ja sytytetty soihtuina palamaan, kun herrat ovat ratsastaneet ohi juhlissansa. Ei uskonnollisille näin tehdä. Uskonnolliset saa olla kaikkialla maailmassa, ei niitä kukaan vainua. Mutta sitten, kun ihminen uudesti syntyy ylhäältä, ja hänestä tulee Jumalan lapsi. Ja hän irtaantuu maailman syntielämästä, jumalattomuudesta, uskonnollisuudesta ja sen hapatuksesta. Ja hänestä tulee raikas, terve, elävä Jumalan lapsi. Todistaa Jeesuksen ylösnousemusvoimasta, vapaudesta, minkä Kristus on antanut. Ja alkaa rakastamaan syntisiä ja sairaita ihmisiä. Sen jälkeen vasta sitä ruvetaan pitämään ihmistä pahantekijänä. Ja pois heitettävänä. Ei ennen. Uskonnollinen saa olla. Vaikka kuinka uskonnollinen. Ja saa oikein pukeutuakin uskonnollisesti. Jos minkälaista formua saa vetää päällensä ja paitaa ja myssyä ja pukua ja ei mitään haittaa. Kun ei vaan uudesti synny ylhäältä. Se on se paha, jos uudesti syntyy ylhäältä. Minä en halua tällä ketään loukata, mutta kun mä nyt luin sen lehdestä eilen iltana. Taikka yöllähän minä luin, kun en oikein saanut nukuttua. Niin. Siinä haastateltiin erästä piispaa. Pitkä kaksisivuinen haastattelu siinä lehdessä. Ja sitten siinä tälle piispalle tämä reporteri, lehtireporteri, teki sellaisen kysymyksen, että kun kansa sanoo, että kun osa papeista ei ole uskovaisia. Että kansa sanoo niin. Tämä reporteri näin kysyi, että mitäs piispa tähän sanoo, kun kansa sanoo, että kun kaikki papit ei ole uskovaisia. Niin piispa vastasi, että no millä se nyt kenenkään usko mitataan, että itse kukinhan ne kutsumustyötänsä tekevät.
Se on huono juttu, jos kansa sanoo meistä saarnamiehistä, ettei me olla uskovaisia. Ei kyllä voi, että. Jos minä en ole uskossa, niin hyvästi. Minä lähden muihin hommiin. Niin. Kyllä ei kannata pönttöihin nousta, jos ei ole pelastunut. Se on ihan turhaa yhtä tuulen huminaa. Siinä on mitään merkitystä. Tuolla keväisellä tuulella tuolla on enempi merkitystä, kun ruvetaan ihmisille puhumaan Jumalasta, jos itse ei ole uudesti syntynyt ylhäältä. Ja se on vielä karkia rikoskin Jumalan edessä. Minä en siihen puutu sen enempää, minä vaan lehdestä tämän luin ja siinä vaan sanoin, että reportteri sanoi, että kansa sanoo niin. Ei sanonut, että Niilo sanoo niin, vaan kansa. Minä en puutu, minä en ole vastuussa siitä asiasta. Minä vastaan vain siitä, mitä minä sanon sinulle ja mikä minun suhteeni on Jumalaa. Siitä minä teen tilin. Ulkopuolella olevat tuomitsija Jumala sanoo Raamattu. Ja tänä iltana minä teen sinulle selväksi, ellet sinä uudesti synny ylhäältä, sinä et voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Se on varma asia. Se ei ole minun sana, eikä helluntaiherätyksen, eikä minkään muunkaan sana, vaan se on Jeesuksen Kristuksen oma sana. Ellei ihminen uudesti synny ylhäältä, hän ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Minä toivoisin tänä iltana, että sinä sanoisit, rakas Herra Jeesus, anna minun syntini anteeksi ja uudesti synnytä minut ylhäältä Jumalan lapseksi. Ja jos sinä totta tarkoitat, niin totta kuin minä tässä seison, sinä pelastut tänä iltana ja sinusta tulee Jumalan lapsi, kun sinä pelastut ja saat syntisi anteeksi. On tapahtunut ihme. Uudesti syntymisen ihme, mutta sen sai aikaa Jeesus Kristus pyhän hengen ja sanan kautta. Mutta siinä samassa voi tapahtua toinenkin ihme, jota ihmiset sanoo ihmeeksi. Sinä voit parantua. Parantua. Jos se, että ihminen uudesti syntyy Jumalan lapseksi, saa sisäisen levon, sisäisen rauhan, mielen tasapainon, jos se vaikuttaa monessa sairauksissa, että ihminen alkaa parantumaan, se on aivan varma asia. Panepas merkille sellaiset ihmiset, ja jos olet itsekin kokenut, jos on pahalla tuulella aamulla kun herää, pahalla tuulella matkalla työmaalle, äkäilee työmaalla, äkäilee kun tulee sieltä illalla kotiin, äkäilee maitokaupassa kun menee illalla kauppaan, äkäilee, kun tulee sieltä ja laittaa ruokaa. Äkäilee lapsille siinä, kun ne pyörii siinä jaloissa. Ja äkäilee vielä miehelleen tai vaimolleen, kun menee illalla nukkumaankin. Niin kuinka raskasta on työnteko. Miten paljon energiaa, katkeruus, viha, kiivastus, miten paljon energiaa sen imasee ihmisestä pois. Sen pitää syödäkin paljon enempi, että pysyy vastaava määrä energiaa, että se pystyy tekemään työtä. Mutta panepas merkille ihminen, joka on onnellinen, vapaa, pelastettu, aamulla hymyilee, kun herää, se on halleluja, kiitos Herralle. Mies vilkaisee vaimoansa siinä, kun on kahvia juonut, oi kun sä oot suloinen tänä aamulla. En mä huomannutkaan, että sä oot noin nätti. Lähtee töihin, hei kultaseni, pärjäätkö sinä täällä? Tulee työmaalle, tai vaan työkaverit siellä, voi kyllä on ihan aamu tänään, kyllä on suloista tarttua työhön kiinni. Ruokatunnilla kyllä on mukava, kun saadaan tässä hetki levähtää, jaksetaan taas tehdä töitä. Kotiin tulee, mieli on hyvä. Kuule, paljon helpompi on tehdä työtä ja työteho on paljon parempi. Ja se vaikuttaa terveyteen, tasapainoon, koko sielumaailman ruumiin terveyteen. Siis kun ihminen pelastuu, niin sillä on jo parantava vaikutus ihmisen koko olemukseen. Vaikka ei suoranaista parantumisihmettä tapahtuisikaan, mutta kun kokee pelastuksen ja anteeksiantamuksen ja syyllisyyden tunto katoaa. Ja ihminen tietää, minä olen Jumalan lapsi. Mutta sitten voi tapahtua sellainen ihme, kun on tuhansille tapahtunut, että Jumalan henki koskettaa niin voimallisella tavalla ihmisen olemusta, että ihminen voi hetkessä Jumalan voiman vaikutuksesta
kokea ruumiillisen terveyden. Meillä oli kokous nyt keskiviikkona Alpo-veljen kanssa Tampereella. Ja siinä, sitten kun rukousjonot alkoi tulla, niin siellä tuli eräs mies sinne lavalle minun tyköni, mä rukoilin siellä lavalla. Ja sanoi, että mulla olisi nyt merkillisiä uutisia, että minä haluaisin kertoa. Yleensähän mulla ei ole aikaa siinä kuunnella pitkää ihmisiä, kun ne jonot on niin pitkät. Mutta minä huomasin, että tämä mies on niin tosissaan, tätä on nyt kuunneltava. Joskus kun tulee joku, joka ei lakkaa puhumasta, niin mä nostan käteni ylös ja sanon, että Jeesus siunaa, niin ei se hoksaa ollenkaan. Pjuu! Se on lattialla ja tulee seuraava vuoro. Mä huomaan, että Jumala ymmärtää näitä asioita. Tässä on kiire, kun toiset on jonossa, niin pannaan yksi nukkumaan. Joo. Jos vaan rupeat pitkään mulle juttelemaan, niin kuule herää Tantereesta. En minä sinua kaade, mä koskekaan, mä voin vaan kohottaa käteni, Jumala pukkaa sun sinne menemään ja antaa toiselle vuoron. No niin, mutta minä huomaan, että tätä setää on nyt kuunneltava. Ja sitähän oli minua vanhempikin ja Raamattu käskee vanhoja ihmisiä kunnioittaa, jopa nousta seisomaan harvaa pää edessä. Niin, vaikka siinä jono oli, niin minä kuuntelin, että mitä tämä setä nyt juttelee. Ja hän kertoi merkillisen asian. Niin kuin viime keskiviikosta 2 viikkoa taaksepäin meillä oli myöskin Tampereella kokous. Ja silloin, jo ennen sitä, mutta juuri silloin, eräs liikemies oli syöpäsairas. Lääkärit olivat jo luovuttaneet hänet kuolemalle, ei voida tehdä enää mitään. Hän oli liike-elämänsä lopettanut, kaikki tehnyt selväksi, koska hän kuolee. Ja odotti loppua. Ja siihen Tampereen kokoukseen keskiviikosta 2 viikkoa takaperin tuotiin rukouspyyntö tämän kuolevan miehen puolesta. Ja me rukoilimme. Samanaikaisesti, vaikka mies ei itse päässyt kokoukseen, samanaikaisesti, mutta kun Raamatun sana sanoo, että Jumalan henki lepää kaiken lihan yllä. Jumalan voima kosketti sitä kuolevaa syöpäsairasta miestä, jonka jo lääkärit oli jättänyt, ei voida enää tehdä. Ja hän parantuu. Ja nyt, keskiviikkona, ennen sitä iltakokousta tämä mies sanoi, että hän vielä varmistui siitä soittamalla sinne, että onko se asia nyt varma. Ja vastaus oli, että varma mies on noussut ylös. Kipu on kadonnut, voimat ovat palautuneet, kaikki on okei. Se ihmettä. Yleensähän me ajattelemme, että ihmisen täytyy välttämättä olla tässä näin ja sitten hän parantuu. Mutta ei ole aina välttämätöntä. Minulla on lukuisa määrä todistuksia, minullahan on valtava pinkka kirjeitä parantuneilta ihmisiltä. Kun ihmiset ovat saaneet kasetteja, kuunnelleet niitä Australiassa asti, niin ne ovat kokeneet Jumalan voiman, täyttyneet pyhällä hengellä, pelastuneet ja parantuneet mitä erilaisimmista sairauksista. Nyt keskiviikkona, kun tulin kokoukseen Tampereelle, yksi mies tuli minua vastaan siinä rappukäytävässä, missä rappusilla, missä hän nyt siinä tuli, jossakin kohtasin hänet. No se ei ratkaise nyt se asia. Hän sanoi, minä olen Tallinnasta. Ja sanoi, että minulla on uutisia sinulle. Siellä oli eräs henkilö, joka oli sairas, jota ei lääketieteellisesti enää voitu parantaa. Ja siellä oli ystäviä kokoontunut sitten yhteen kotiin, siis missä tämä sairas oli. Ja täältä Suomesta oli tullut sinne kasettia, ne oli kuunnelleet sitä kasettia. Niin Jumalan voima oli laskeutunut tämän sairaan ihmisen päälle ja hän oli parantunut. Ja läsnä olevat olivat täyttyneet pyhällä hengellä ja tulevat. Enkä minä ole ikinä Tallinnassa käynyt. Moskovassa minä olen ollut, mutta en Tallinnassa. Mutta kun Raamattu sanoo, että Jumalan henki lepää viimeisinä päivinä kaiken lihan yllä. Kyllä meillä on niin merkillisiä, mielenkiintoisia tapauksia, mitä eri puolilla maailmaa on tapahtunut. Kun ihmiset ovat saaneet kosketuksen, kun pyhä henki on koskettanut näitä ihmisiä, niin ne ovat parantuneet. Ja sen vaikuttaa Jeesus Kristus pyhän hengen kautta, enkä suinkaan minä. Jeesus Kristus, enkä minä. Sinä, joka odotat nyt parantumista tänä iltana, niin unohda kerta kaikkiaan, että minä olen olemassakaan maailmassa. Ajattele Jeesusta. Älä ajattele sairautta. Se Raamattu sanoo, että ajattele sairauksiasi.
Älä sitä ajattele, vaan ajattele Jeesusta, niin sanoo Raamattu. Ja ala kiittämään Jeesusta. Kiitos Jeesus, että sinä ristin kuolemassasi veit minun syntini ja veit minun sairauteni ristille. Ja Jesaja sanoo, ja hänen haavainsa kautta me olemme parannetut. Ja Pietari lainaa näitä samoja Jesajan sanoja. Ja hänen haavojensa kautta me olemme parannetut. Ja kun sinä alat kiittää Jeesusta, älä edes pyydä terveyttä. Minä voin tässä lyhyesti rukoilla, ja varmaan sinäkin olet rukoillut, että se on jo pyydetty se asia. Mutta ala kiittämään, että kiitos Jeesus, että tänä iltana sinun pyhä henkesi voima koskettaa minua. Ja minä koen parantavan voiman lahjana sinulta. Avaa kiitoksen portit ja kunnian kuningas käy näistä porteista sisälle. Ja sinä koet Jumalan voima ja sinä voit parantua jopa syövästä. Jopa syövästä. Meillä on todisteita siitä, jotka lääketieteellisesti voidaan näyttää toteen, että ihmiset ovat syövästä parantuneet, kun Jumalan voima on koskettanut näitä ihmisiä. Oma vaimoni on väkevin todistus siitä, että on parantunut vuonna 1977 huhtikuussa. Sen jälkeen ei mitään hoitoa ole syöpään tarvinnut enää. 2 tunnin sisällä, kun Jumalan henki voiteli hänen kaulaansa ja olemustaan, niin syöpä katosi eikä ole palannut takaisin. Se on lääketieteellisesti todistettava tosiasia. Ja muita. Ja sen tekee vain pyhä henki. Mutta ylistä Herraa. Palvo Jeesusta. Kunnioita Jumalaa. Kunnioita Jumalaa. Anna Jumalalle kunnia. Sano Jumala, minä uskon, että Jeesus Kristus vei minun sairauteni ja minun syntini ruumiinsa ristinpuun päälle. Anna Jumalalle kunnia. Ja anna Jumalalle kiitos siitä, mitä Jeesus on jo tehnyt sinun puolestasi. Sinä koet sen, se voima astuu voimaan sinun elämässäsi. Ja sinä koet ihmeen tänä iltana tässä kokouksessa. Nyt aika on rientänyt ja se voi olla, että teillä tulee kylmä. Me nousemme ylös ja me palvomme nyt yhdessä Herraa. Ja annamme kunnian Jumalalle. Kunnian Jumalalle. Ei ihmiselle, vaan kunnian Jumalalle. Ja siellä sanotaan apostolien tekojen 4. luvussa, kun ne oli yhdessä koolla, nuo alkuseurakunnan uskovien joukko, eräs ryhmä niistä. Sen jälkeen Pietari ja Johannes pääsi pois vankilasta, kun rampa oli parantunut kauniin portin pielessä. Ja he menivät omiensa tykö, ja he rukoilivat. Niin he rukoili näin, Herra, sinä joka olet tehnyt taivaan ja maan, meren ja kaikki mitä niissä on, ojenna kätesi, että sairaat paranevat ja että ihmeet ja tunnusteot tapahtuvat sinun poikasi Jeesuksen nimen kautta. Ja Raamattu kertoo, kun he olivat rukoilleet, vapisi se paikka, missä olivat koolla, ja he tulivat täytetyksi pyhällä hengellä ja ilolla. Näin on kirjoitettu. Nyt me kiitämme Herraa. Raamattu sanoo, ootko huomannut sen Raamatusta? Kohottaen pyhät kädet ilman vihaa ja epäilystä. Se on raamatullinen rukoustapa, kun palvotaan ja kunnioitetaan Jumalaa. Kohottaa kädet kohti Jumalaa ja palvoa elävää Jumalaa. Se on Paavalin opetus. Ja se on Raamatussa. Sinä voit sen lukia, kun menet kotiin Timoteuskirjeestä. Sinä, joka olet sairas, laitapa kätesi, vaikka vasen kätesi sinne, missä sinulla on sairautta. Raamattuhan puhuu Jumalan oikeasta kädestä, koska oikeassa kädessä on voimaa. Niin kohota sinäkin oikea kätesi, kunnioittaen Jumalaa ylös. Todistukseksi, että sinä tunnustat tässä telttamajassa yhden persoonan arvovallan. Ja se on Jeesuksen Kristuksen lähettämä pyhä henki. Vain hänen arvovaltansa, ei ihmisen, vaan Jumalan. Ja nyt me ylistämme Herraa. Aivan vapaasti. Rakas taivaallinen Isä, minä pyydän sinua nyt Jeesuksen Kristuksen jalon nimen kautta. Ojenna kätesi niin, että sairaat paranevat, että ihmeet ja tunnusteot tapahtuvat Jeesuksen nimen kautta tässä telttamajassa nyt. Isä, kiitos tämän pyhän hengen voiman vaikuttaa niin, että sairaat kokevat terveyden tänä iltana.
Minä uskon isän rakas lupauksen sanan voimaan. Minä uskon isä siihen, että sinun pyhä henkesi toimii tänä iltana. Ja nämä ihmiset kokevat Jumalan voiman. Herra, nyt me kunnioitamme sinua. Herra, nyt me ylistämme sinua. Minä kiitän sinua, Jeesus. Minä kiitän sinua, Jeesus, että sinä olet kuullut minua. Ja että sinä, isä, todistat näille ihmisille tänä iltana, että Jeesus elää. Että hän on ylös noussut. Kiitos, isä, että sinä todistat näille ihmisille pyhän hengen kautta, että Jeesus Kristus on Herra. Ja että hän elää. Ja että hän rakastaa ihmislapsia. Kiitos rakkaudestasi, Jeesus. Kiitos rakkaudestasi, Jumalan poika. Kiitos, Jeesus, että me olemme löytäneet sinut. Löytäneet sinut, Jeesus. Eläneet ja kokeneet todeksi sinun armahtavaisuutesi, rakkautesi. Kiitos, ihmeellinen Jeesus. Kiitos, siunattu vapahtaja. Auta niitä, joille ole pelastusvarmuutta. Herra, että he tänä iltana löytäisivät sinut, saisivat syntinsä anteeksi ja lahjaksi uuden elämän. Kiitos jokaisesta, joka uudesti syntyy Jumalan lapseksi. Herra, minä kiitän sinua, että sinä olet minua kuullut. Amen.